Gang gang skrskr Jusu vlog. Mulla oli se yksi video nimeltään normaali päivä Jusun elämässä ja siihen kauheasti niinku tuli kommentteja, että pitäisi olla semmonen niinku oikee Jusu My Day. Niin nyt ei tuu My Day vaan tulee joku My Week, koska Jusun päivässä ei kauheasti tapahdu. Kello on 3.41. Meikä mandoliini heras tossa kello 3 tai 2 tai jotain. Palo vitun hälytin, kuten kuulette se huutaa. Mulla meni siis yli tunti, että mä tajusin, että se on palo hälytin siis. Mä luulin, että se on lintu. Toi kuulostaa ihan linnulle. Mä en edes herännyt tohon, kun mä oon niin tottunut tommoseen. Sieltä batterit loppu, selvä. Kaikki ei oo välttisä edes kuullu. Täällä asuu goblin mun kaapissa. Täällä on tämmönen gaming setup täällä kaapissa. Tässä se nukkuu. Muuttaisitteko tähän kaappiin? Kyllä mä tossa asun mieluummin kuin kadulla. En tiedä miten toi olisi kuulunut ottaa niinku ehjänä irti. Siinä se on. Mä otin siitä batterit irti ja se vieläkin piippaa. Turpa kiinni! Mä vaan ostan uuden palohälyttimen, ei sitä voinut ottaa ehjänä irti. Mulla kans hajosi toi pesukone, siis mä kävin ostamaan uuden pesukoneen. Niin mä paskoin tän lavuaarin. Lavuaarin vittu letku. Eiku, kattokaas. Tää on nyt matalammalla, niin mä näen ton vitun tekstin. To remove, push. Katsotaan, chat, is this real? Oh, noin se olisi kuulunut irrottaa. No, tiedämme vastaisuudessa. Nyt tästä ei näe mitään. Hyvä kamera vittu. Mitä broidi tekee? No niin, kiitos. Joo, noin se kuuluu ottaa irti. No. Ei sillä ole väliä. Mä halusin kuolla häkämyrkytykseen anyways, niin fuck it. Counter Strike 2 on hyvä videopeli ja siinä on tosi kiva hävitä. Juu, oli vähän CS tossa editoin täällä tämmöstä videoista varoosti ja mä oon upannut mun kakkoskanavalle näitä. Katsii käydä kattoo nopee oikeesti. Ostin Vegasin Steamista. Saa nähdä kauanko menee, että on 1000 tuntia. Oon tässä lähiaikoina pelannut Cyberpunkia uudestaan läpi. Tää on oikeesti aika vitu 5/5 peli. Niinku oikeesti niillä meni joku 4 vuotta niinku saada tää valmiiksi, mut nyt tää on niinku valmis, nyt tää on niinku hyvä ja miettikää jaksoa niinku toista kertaa ruveta pelaan uudestaan. Tää on rare, tää on rare. Ja siinä on meitsin computer työskentelemässä tosi kovasti. Tosiaan, ollaan nyt, ei vitossa näin, mutta ollaan Turussa. Voisi varastaa Wasabin Mersun, mitähän se tekisi. Lähtisin vaan vittu ajaan tästä ja pöllisin kaiken irtaimitta, mitä sillä on. Kyläutin pöliä. Oikein. Mutsi pakkas jeväitä. Voi sinä senkin sämpylämies. Mä rakastan nikotiinia, äijät. Mä en nyt toivaa käymään täällä mökillä, että mä oikeesti asun tuolla, jos näytät kameraa tänne noin, niin tuolla mie maan alla asuu aina. Ja. Mä tossa mietin, että olisinpa vittu himassa pelaamassa CS. Nyt meidän pitää keksiä kahvia. Pitää mennä kofeiini maksaa nyt. Täällä olisi hot tub. Hyvää iltaa tai oikeastaan päivää. Tervetuloa tänne mökille niin sanotusti. Tässä on tota valokuva otettuna 1600-luvulla otettiin ja tässä on sitten toinen. Ja kuten saatte huomata, niin se on vähän tulee pikselöitynyt ja niin poispäin, koska se on tosissaan aika vanha kuva. Jos mietitte siellä kotikatsomoissa, niin mulla on tämmönen lihakoukku sitä varten, että sen voi pistää tuohon kattoon ja siinä voi itse ottaa vaikka sitten pienet torkut tässä mökkeilyn lomassa. Täällä nyt on taas tätä kuparia löytyy. Täällähän tosissaan siis haikaloi on esiintynyt tossa viime vuonna. Oho, siellä joku fisukin saattaa pomppailla välillä. Saattaa vielä päätyä meikän mahaan tässä. Oho. Sehän pomppi. Kyllä, suosittelen kaikkia teitä kyllä ihmeessä käymään mökillä. Ja tosissaan täältä, jos katsotaan tonne alas, niin tonne taisi tänä aamuna lentää tota pienet lervat. Sinne voi käydä katsoa, jos sinne kameraa jotain nyt vielä lähtee. No nyt on itse asiassa semmonen tilanne, että meillä alkaa nämä puut olla aika vähissä, niin lähdetään hakemaan tuolta vähän puita ja sytytetään sauna. Kas näin. Tää on hyvä ottaa aina joku tämmönen korimatka. Tosissaan, täällä meillä on tätä puuta valmiiksi pilkottuna. Jotkuhan tykkää pilkkoa itse, mutta se on työläistä hommaa. Näin kun lomalla ollaan ja mökillä, niin täällä ei töitä tehdä. Lopuksi, kun ollaan saunat sytytetty ja hommia paiskittu, täytyy muistaa vielä nesteyttää keho. Itse nautiskelen tässä tätä Pirkan metsämansikan makuinen kivennäisvesi, mutta varmasti on myös laadukkaampiakin merkkejä. Mm.
jos tästä nyt jotain pitäisi sanoa, niin ihan ok. Nyt on kyllä. Kyllä tää on sitä mökkeilyä. Ei perkele, eikö se sitten tässä? Eihän se vittu, eihän se lähde mihinkään. Täällä me nyt taas olemme ihanassa Suomen ulkoilmakesäsäässä. Käydäänhän kattelemassa placebo-aurinkolasit. Luulet, että aurinko ei paista, mutta kyllä se sieltä paistaa. Hyvä Pasi, jatkaa samaan malliin. Käydäänhän tässä yläkerran. Siellä on nurmikkoa pussissa, hyvä YouTube. Seuraavaksi mä aion hakata pyörätuolipotilaan kirveellä kuolijaksi. Nyt mä oon pulassa. Ei, mutta sä selviit kyllä. No tästä mä selviin juuri. Lämpötila taitaa olla tällä hetkellä noin 19 astetta plussan puolella. Solimma. Asema laukes vahingossa. En näe mitään, en kuule mitään, en muista mitään. On vaan chillaa tässä pyörätuolissa. Huomenta, nyt on sunnuntai. Meitsi rupeaa tästä siivoamaan paikkoja, kerään tavaroita ja sitten painutaan hemmettiin täältä. Mennään takaisin Gautier Pirkanmaalle. No niin, kattokaas kuka komistus tänne on tullut kylään. No joo, mutta tässä suurin piirtein oli Jusun viikko sitten. Tosiaan näytetään tätä Olavia nyt, kun se on niin komea ja filmaattinen. Kattokaa nyt sitä. Herätinkö mä sut? Tosiaan tilatkaa tarroja osoitteessa jusunbalsi.com, niin meitsi pystyy aloittamaan sisällissodan niillä rahoilla sitten. Ja tosiaan perustetaan suurjämsä. Perustamme suurjämsän. Se on se meidän tavoite sitten. Ei ole enää Suomi, on suurjämsä.